videoa. Se on Kings of Kevu maistelemassa taas jälleen tällaisia. Okei. Tästä lähtee ekana. Okei. Oho, se olikin jo. Aika seksikkään näköisiä. Toi olikin jo auki tosta. Oliko? Joo, mulla lensi sormille sitä. Käytetään. Toi näyttää. Joo. Toi näyttää vittu perunalle. Siis tää maistuu ihan perussämpylälle, jossa on tosta vaniljatäytettä sisällä. Ota, mä maistan. Miks nää on auennut? En mä tiedä, se oli auennut jostakin syystä. Nää on... Enkä pohjaa oo. Mikä on raittingi? Mä sanoisin, toi sämpylä on vähän silleen keskiverto, se maistuu silleen ihan basic. Se on silleen, se on liian niinku tuttu maku. Kyllä se on vähän silleen siis makeempi, tietsä. Ja vaniljakastika on tosi hyvä sisällä. Mä antaisin 3,5/5. Okei. Joo. Mulla ei oikein mitään lisättävää tuohon tein analyysiin. Mut mä sanoisin ite ehkä 3/5. No toi sämpylä on jotenkin ehkä vähän huonon makuinen jopa. Mut kyllä tää on vörtti. Inkilämäen Lidlistä saa €1,70. Alennuksessa Oli alennuksessa, että kannattaa käydä nopeasti. Lidli, please antakaa se yhteistyö. I need this! Moro!